No niin. Ja tännehän sitä tuli eräälähen, niin vuoden 2017 niin viehen valintoja, niin Mikado Saira on kolmannen kerran peräkkään, tai ei Mikado Saira, mutta Mikado Jikit on voittanut eräälähen vuoden Ahve Jiki. Mikado Saira 5-senttinen. Tämä nyt ei mulle ollut yllätys, että tämä toimi, tämä 5-sentin Saira, ja talvella tullaan varmaan toimimaan kanssa. Ja 2015 voitti Viz Hunter, 2016 Viz Hunter TT ja tänä vuonna Saira. Ja sitten oli vielä tiellä niin eräälähen vuoden suurhakimiehen Mikado Viz Hunter Koljat. Koljatti voitti sitten suurhakimiehen, sillä oli pari kymppikilosta testissä suotu ja se on nimenomaan tämä. Elikkä pistetään nyt arvottaa. Eli kommentti on sinne kommenttikenttä, että miksi haluat nämä testiin, niin niihin kesken arvottaa sitten. Niin paketti koljettia ja kaksi pakettia 5-senttisiä Sairoja. Näin nikkästi. Ei tässä tämä kummasempaa. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.